taas mennään. Nyt olisi Arnold UK luvassa, enkä likana muuta autollaisia mulla, mutta ehkä löydän perille. Mut joo, eli siis 2 viikkoa tasan on perjantaina sitten Arnold USAsta. Ja diettihän on jatkunut. Mä oon tehnyt muutaman vaparin tai kokonaisen suorituksen ja treenannut viikon ihan normaalisti. Ja tänään on siis keskiviikko. Me lennetään Birminghamiin. Huomenna on sitten kisakokousta. Tänään vielä illalla ehkä salille ja ruokakauppaan. Ihan suoraan lentoa sinne ei mene, niin me mennään Amsterdamin kautta, mutta aika nopealla vaihdolla, niin pitäisi olla ainakin suht sujuva yhteys, mutta katsotaan. Ja mä näen lentokentällä Oonan. Oona lähtee mun mukaan. Niin, tää on tämmönen vähän pidennetty viikonloppureissu keskiviikosta sunnuntaihin. Kiva päästä näkemään myös tuo Arnold UK. Se on nyt ekaa kertaa ton Jenkki Arnold USA-organisaation niin kun niitten järkkäämä. Eli sama porukka pitää tän kuin Arnold USAn. Niin kiva päästä näkemään. Mut joo, tästä lähtee matka kohti Birminghamia. Eli nyt mä oon täällä Amsterdamin lentokentällä. Oonakin piti olla täällä, mutta jostain syystä Oona on ottanut siis seuraavalle lennolle liput. Että kun se teki tsekkauksen, niin selvisi, että se ei ole vielä tällä lennolla. Joten se tulee sitten muutaman tunnin jälkeen. Mutta tää on tosi hyvä yhteys. Mä tulin käytännössä portille ja nyt alkaa boardaus. Ja kohta mä oon sitten Birminghamissa. Joo. Nyt mä oon saapunut Birminghamiin. Lennot meni ihan loistavasti. Ja kaikki laukut ja kaikki on messissä. Nyt mä menen hotellille ja majoittaudun ja sitten varmaan käy ruokakaupassa. Joo. So I just landed in Birmingham and I'm on my way to the Hilton Hotel, and after that I'm just going to buy some groceries, I think, visit the gym and relax. Yeah, and then it's going to be Arnold UK weekend. No niin, pääsin just tänne huoneeseen. Ja me ollaan siis täällä virallisessa kisahotellissa Hiltonissa. Ja vähän niin kuin Englannissa, niin yleensä onkin, niin ei nyt mitään niin ihmeellistä. Mutta ihan perus hyvä huone ja täällä on huonepalvelu ja aina kaikki niin kuin, ne näistä niin kuin hotelleista, hyvistä hotelleista on hyvää, että sitten saa aina kaikkea niin kuin tuolta respasta tyyliin, mitä tarvii. Mä oon jo alkurajoituksen tehnyt tähän ja minibaaria ei ollut, niin tää oli mitä mä sain, kun tonne soitin, niin ehkä tänne jotain mahtuu. Ehkä itse asiassa kaikki, mitä mulla tarviikin, mahtuu. Joo. Mä laitan ne sinne ja sit mä lähden kauppaan. Joo. Joo, eli tässä on meidän hotellin tää ulko- tai sisäänkäynti. Joo. Ja niin kuin täällä, niin täällä vähän näyttää siltä, että kohta varmaan sataa. Niin mä mietin, että pitäisikö mun nostaa sateenvarjo. Tästä kyllä kävelee jonkun tuo sanat 5 minuuttia sen kisapaikalle. Niin silti tää keli on täällä aina vähän tällaista. Mut joo, nyt mä ottelen sitä Uberia. Se on kans muuten aina tosi näppärä, missä sitten matkustaakaan, kun se tulee hakemaan sitten sut aina sieltä, missä sä oot. Ei tarvitse miettiä, missä sä oot. Niin se on kyllä hyvä. Niin toisena tämmöisenä vinkkinä, paitsi että sitten nämä hyvät hotellit on kyllä aina niinku tosi jees. No niin, nyt mä oon täällä Tescossa ja alan metsästää, mitä mä ajattelin ostaa. Mä ostan Oonallekin jotain. Ja sit itselleni jo niinku vähän perjantai- ja lauantaillekin. Kivaa lähteä kiertelee. Ja vaikka tää näyttää sekasorolta, niin nyt mä oon just järjestellyt kaiken. Et mulla on tuossa kassissa jo valmiina ne mun ekan kierroksen, eli bikinikamat, fysiikkakamat, sitten on vaparikamat ja asu tietysti tuolla. Sitten on vaatteita, vaan mitä en ehkä tarvi. Sitten tuolla on vaihtoehtoja, mitä mä laitan kilpailijakokoukseen.
Joo, eli järjestys on kunnossa. Ja sitten mä just syön. Täällä on kanaa ja salaattia. Ja juon tässä vettä. Ja sitten ostin myös Oonalle, kun se on täällä kohta, niin ihan tämmösen vaan, mitä se ehkä selviää tän illan. Vielä hedelmiä, laihtilimsaa, kanaa ja riisikakkuja. En edes kyllä tiedä, että syökö se edelleen vähän tämmöstä bodiruokaa niin sanotusti. Mutta joo, mä laitoin just ekan värin, koska mä tykkään laittaa sen ekan itse, niin mun ei tarvitse huolehtia sitten, että onko se tarpeeksi tumma. Joo, ja lakanat on valmiina. Kohta untemaille. Näiden kisan jälkeen mä oon kyllä ajatellut, että mä pidän varmaan loppuvuoden ihan breikkiä. Semmoista ei pitkään aikaan ole ollut. Melkein 6 vuotta tästä kisattu aina arskat ja karsintakisat ja olympia. 3-5 kisaa vuoteen. Niin nyt on vähän semmonen, että nyt vois pitää breikki. Mut joo, katsotaan nyt, kun nämä kisat on ohi ja sitten on päässyt vähän jo rauhoittuun, niin mikä fiilis on sitten, mutta nyt on ainakin semmonen. Ja sitten mua kyllä hirveästi, muahan on aina niin kuin kiinnostanut naisten kehonrakennusta ja se on mun mielestä jotenkin niin kuningatarlaji. Ja toisaalta nyt hieno sanoa, että mä oon kehonrakentaja. Ei voi tietää. Aika näyttää. Olen kuvannut YouTubeen. Yes, nyt mä aloin sitä väriin. Mä eilen jo värjäsin itteeni niin kuin ekan kerroksen. Tein vähän jo meikkiä siihen meet and greetiin, kilpailijakokoukseen ja kiharsi hiukset sit aamua varten, kun on niin aikainen herätys ja lähtö. Mut joo, nyt siis väriin. Sitten mä tuun vielä tänne huoneeseen ennen kuin meillä on kilpailijakokous. Joo. Jes, nyt ollaan kisapaikalla. Me käppäiltiin tänne Oonankaa. Tuosta hotellilta oli siis ihan kiven heitto, mutta tullaan vähän kattoon, että mitä nämä mestat on sitten huomista ja iltaa varten. Joo. Ja Oona on päässyt perille. Eri lennot, mutta täällä ollaan. Joo. Nyt on käyty ekas värissä. Ja tämähän on siis tämmönen iso messukeskus, missä nämä kisat sit huomenna on. Täällä on kahviloita ja ruokapaikkoja tässä keskellä. Tuolla oli väri. Ja täällä on myös meidän kilpailijakokous ilmeisesti. Ja sitten jostain löytyy vielä meet and greet huone. Ja sitten messuja tonne rakennettiin justiin. Mut joo. Kivan näköinen paikka. Oi, tästä on kauniin näköistä. Mulla olisi lauantaina kuvaukset, niin mä vähän katselen, mitä täällä voisi olla mahdollisesti ulkonakin. Mutta tämmöisiä halleja tästä vaan on ympärillä. Ja siis kun keli on tää, niin en tiedä, olisiko vähän sitten synkkiä. So I just got my first layer of tan with Pro Tan. And here it's the Get Bronzed team who is doing that. And also in the morning, in the backstage, they are taking care of us. So yeah, now walking towards the hotel. Then I'm resting a bit before the athlete meeting and before the meet and greet. So yeah, that's the plan. Joo, eli nyt mä oon valmistautunut mun meet and greet -tapahtumaan ja sitten meidän kilpailijakokoukseen. Mulla on pari kerrosta väriä ja katon just, että ulkona sataa. Että vaikka tästä on ihan lyhyt matka, niin ehkä on otettava Uber, kun menee tonne. Joo, mutta mä laitoin tämmösen mun uuden, täältä paljastuu mun sotkunen huone, mut uuden jumpsuitin. Kiva laittaa jotain vähän erilaista. Joo. On nyt sinne puuta on tosi ihana. Tää on kyllä pari vuotta vanha tää Arnold takki, mutta tää on ihana. Nyt me saatiin taas tämmönen suora
Niin tää on enemmän pusakkamalli. Ja mitä mulla on, niin nämä aivan ihanat, mitkä näin on? Läpärit. Joo. Niin karvalla. Ja sitten tää vähän niinku sukkahousu. Jumpsuit. Eli täällä on sitten, täällä on Arnold Strongman meeting room. Ja sitten täällä on, olisikohan sitten tää athlete holding room. That made me feel better, Bill, when everybody showed up for weigh-ins and when they made it. Yeah, I was like, oh, great. Oh, did you pass it? Me saatiin numerot ja meidän athlete-passit ja seuraavaksi mennään tekemään semmonen tuuri, että missä on kaikki meidän lavat ja väkkärit ja muut, niin seuraavaksi se. Nyt me tultiin tekemään tour, eli meille näytetään tässä, että missä meidän tää expo. Täällä on siis huomenna sit expo käynnissä, nyt tätä rakennetaan. Mutta täällä on sit meidän alkukisa täällä expossa. Nyt mennään katsomaan se. Katsotaan sen päkkäri ja sitten vielä, missä meillä on finaalit, eli se päälava, eli vaparit. Ja sitten alkaa meet and greet. Ja tästä sitten huomenna on fysiikkakierros. Ja täältä mennään päkkärille. Doing the roundup tour to see our stage tomorrow and also the expo area and where the finals are going to be. Ja sitten ollaan täällä finaalilavalla. Ihan kiva päästä ja kattoo. Täältä näyttää lava tältä puolelta ja sitten tonne yleisöön. Apua, miten hieno. Ja nyt tultiin tänne meet and greetiin. Mä lukee kyllä tossa, että mikä se mun paikka on, mutta tehdään nyt tämmönen nopea kierros. Mitä tapahtuu? Joo, ei näy Pajulahtee. Tää on kyllä ihan... Niin on. Joo. Mut tilaa täällä ainakin on. Niin munkin mielestä. Niin on. Ei, missä se Helena on? Mutta sehän on semmonen iso nimi, koska siinä on Minna Helena. Ei. Sitä ei ehkä oo. Vähän niinku mun huonetta ei meinaan olla silloin. Siis, eihän se nyt voi näistä. Vai se on tossa? Toi on ihan perfect paikka. Mulla on niinku tämmönen aivan private. Tulikohan toi Angelica Teixeira? Se ei tainnut tulla. Se olisi ehkä voittanut ton Piksun maybe. Siellä se on Minna Helena. Ja tuolla näkyy jono tänne tapahtumaan. Yes, eli täällä ollaan meet and greetissä ja tuolla on siis se Minna Helena osasto. Ja niin kuin näytinkin jo tuosta kohta noita jonoja, niin nyt vaan odotellaan kun ihmiset tulee ja sitten aletaan höpöttää niitä kanssa.
Ja nyt on aika lähteä takaisin hotellille. Homma on nähty. Ja sitten me lähdettiin täältä Michellen kanssa, niin sitten toi mies pongas meidät ja hän vie meidät hotellille. Nyt on meikki ja mä lähden kohti kisapaikkaa. Mulla on siellä vielä yksi värikerros. Ja sitten mä jään sinne ootteleen, että meillä on fysiikkakierros. No niin, sitten on rusketusaika, tai mut rusketettiin jo. Ja nyt mä menen vaan kuivaan väriä tänne. Oottelee hetkeksi, että se kuivaa ja sitten mä menen tonne päkkärille. Oottelen sinnekin. Hauska, kun meitä on täällä fitneksessä aika moni on niinku samaa ikää, niin moni on niinku, että tää on ehkä viimeinen kisa ikinä, tai nyt tuntuu siltä. Niin vähän sama fiilis kyllä. Joo, täällä just kuivattelen väriä ja tästä menen sitten tonne meidän pukuhuoneeseen ja siitä sitten Arnold-tiimi vie meidät sinne lavan taakse, eli Expo-lavan taakse. Ja kiva mennä. Mutta niin kuin sanoinkin, että tämän jälkeen on ehkä sitten breikkiä luvassa, mutta alkaa jo vähän tuntua tää pitkään putkeen kisaaminen. Mutta kohta vielä lavalle. Sitten me ollaan täällä meidän pukkarissa. Täällä vaihdetaan bikinit ja sitten katsotaan, että kaikki on valmiina ennen kuin lähdetään sitten takahuoneeseen. Joo. Like a ponytail, you guys call it a bubble? Yeah. What? Yeah, I was like, I've never heard that. Takakierros on nyt ohi, eli meidän fysiikka, joka on siis 1/3 pisteestä. Ja mun oma suoritus meni siis hyvin. Mulla oli kyllä kaikki niin kuin silleen kohillaan, että esiintyminen oli hyvä. Hiukset, meikki, väri, bikinit, kunto ok. Niin. Mutta mä luulen, että mun sijoitusfysiikassa oli 7-8, luultavasti 8. Mä tiedän aina kun vähän niin kuin koiranäyttelyissä, että kun on tietty tuomari tai tuomaristo, se tykkää tietynlaisesta. Ihan sama kuin mä tykkään tietynlaisesta, miltä nainen näyttää tai yhtä lailla miltä mies näyttää. Että kun on arviointilaji, niin se vaan menee. Ja sitten jos ei ole, niin kuin mäkin on kuitenkin aika kookas, niin mun pitää olla tosi kireä. Mutta sitten vaikka mä oon ollut kireämpi tai pehmeä, niin olimme sitten niin kuin, paremmassa kunnossa tai huonommassa kunnossa, niin mun sijoitus on suunnilleen aina sama ollut näissä isoissa kisoissa. Että sinänsä niin kuin, ei ihan hirveätä merkitystä sit sillä, että mikä se kunto on, että onko se ihan top vai onko se 20 pinnaa vähemmän. Mutta nyt on illalla sitten vielä finaalit, eli vaparit, ja mulla on tää Paatar-teema, tykkään tosi paljon. Nyt mä kuuntelen vielä sen musiikin tässä, makoilen, otan ehkä unet, sitten alan valmistautua finaalikierrokseen. Joo. Nyt on lepäilty ja mä oon pakannut vaparikamat kassiin. Vähän ehostanut meikkiä, laittanut hiukset kiinni, laittanut jo osa vaatteista päälle ja nyt me aletaan lähteä sitten testaamaan lavaa. Sitten odotellaan hetki ja sitten on meidän vaparit ja sitten on tää mun kisasuoritus tehty. Mut joo, kohta siis mennään sinne. Tehty ja mulla meni tosi hyvin, siis ehkä vielä paremmin kuin mitä meni Kolumbuksessa, mutta tässä on kova, sillä ei voi mitään ja en ollut top 6, mutta ei voi oikein mitään muuta kuin olla tyytyväinen omaan suoritukseensa tai ei tyytyväinen ja pakata kamat ja mennä kohti seuraavaa. Mutta oli superkiva kisata. Ihan sairaan hienoa.
Side tricep. Abdominals and thighs. Me tultiin syömään tähän hotellin ravintolaan, mutta täällä on nyt kestänyt siis jo hetken aikaa. Täällä on Aurika ja Oona. Ollaan saatu nyt ruokailuvälineet. Ja lasku. Niin, siis meidän piti maksaa tää ennen kuin on niin kuin nähty ruokaa tai syöty mitään. Ja sitten se tarjoilija oli vaan, että it's normal. Sitten selvä. Mutta tästä on nyt ehkä jo tuntia otettu. Niin katsotaan. Höynäytettiinkö vaan? Pari tuntia myöhemmin me saatiin meidän ruuat. Ja oli kyllä hyvää. Sen hampurilaisen ja sit jäätelöä. Joo. Oona odottaa vielä aamupala-vouchereita. Niin. Koska me kyllä odotettiin melkein 2 tuntia, että aika pitkä aika. Set it out your breakfast for both of you tomorrow. Will be complimentary. You know where the breakfast is? The room for the clear on the right. When you go to the entrance, just see your room number, and will be everything complimentary for the breakfast. Yeah. I do apologize again. I'm so sorry. I wasn't here all night. Yes. I'm actually from the restaurant, and I just come to give them a hand. Oh yeah. Thank you so much. Hope you enjoy it, and again, I do apologize for that. Yes, thank you. Thanks so much for understanding. Thank you. Päästään aamupalalle. Homma hoidettu. This is what happened. Oh. How we come to the expo. Yeah. How do you want? Stop fitness. Loukkaantui siellä eilen, niin totta kai musta tuli sitten omaishoitaja. Mä ehdotin, että no totta kai rullatuoli, koska ei tiedä vielä, että kuinka pahasti se on revennyt. Niin ei kannata ehkä täällä kävellä. Ja sitten mä näin rullatuolin ja olin, että no tohon noin. Ja nyt mä oon täällä sitten tää, joka työntelee eteenpäin. Joo. Mutta kierrellään siis Expoa täällä. Joo. Nyt on finaalit katsottu ja Hadi voitti. Oli tosi kivat kisat. Oli hauskaa katsoa. Hyvä yleisö. Ja hyvät vaparit. Mut joo, nyt vähän niinku tää Arnold viikonloppu päättyy. Ja oli kyllä hauskaa taas kerran. Joo. Hyvä yleisö kyllä. Nyt me ollaan Amsterdamissa. Pakko sanoa, että siis toi Birmingham lentokenttä ihan vaan just you to know. Niin ihan siis järkyttävä. Mä olin siellä security checkissä, tiesi kuinka kauan ja mitä ne löysi. Oli semmoisen pienen ripsiliiman, joka on varmaan 2 milliä. Et hyvä, et ehdin lennolle, mutta kohta toivottavasti ihan Nokialla.